Heipä hei YouTube. Mulla on nyt vähän erilaisempi video tulossa tämän klipin jälkeen. Mä löysin helmikuulta yhden videon, mikä kestää melkein tunnin. Ja mä säädän siinä älkeen nassia. Ja jostain syystä tää säätäminen, tai siis tää säätövideo on jäänyt editoimatta ja sit se on unohtunut. Tai noin raakatiedostot on unohtuneet tonne mun jonnekin arkistoihin, mistä mä ne nyt löysin tosiaan. Niin pistetään video pyörimään ja mä voin sitten vaikka videon jälkeen kertoa vielä jotain lisää. Nyt olisi tarkoitus avata tästä tämmönen vanha nassi. Tässä on ollut yhteensä 2 teraa muistia ja tai siis 2 kovalevyä. Nyt siellä on semmoinen juttu, että siellä on 1 teralevy ja sitten siellä on 1 250 gigan levy, koska mä yritin yhdessä vaiheessa tehdä sillä tavalla, että mä saisin siitä 250 gigasista masterin tälle. Eli mä pitäisin tätä edelleen assina ja niin päin pois, mutta otan sieltä sen toisen terasen levy muuhun käyttöön. Se nyt ei kuitenkaan onnistunut ihan nappiin, se softa siellä sisällä, mikä ohjaa tätä kaikkea, se on joku älkeen Linux distro, joku niiden oma näihin käyttöön tarkoitettu pelkästään. Ja, se huomasi sen, että siellä on niin sanotusti väärä levy ja näin poispäin. Ja se ei suostunut sitten tunnistaa mitään muuta. Eli nyt olisi tarkoitus tehdä niin päin, että mä otan sen 250 gigasen täältä veks. Ja sitten mä laitan tai käynnistän tämän vehkeen pelkästään sillä 1 teräsellä levyllä. Ja sen jälkeen, kun se on sen tunnistanut ja asentanut itsensä sinne, niin, mä kloonaan sen sisällön siihen 250 gigaselle. Ja sitten katsotaan siitä, että miten se sen jälkeen toimisi. Yritetään vähän huijata sitä. Mä oon tuosta ruuvit jo ottanut takalta pois ja etupaneeli. Ja nyt mun pitäisi muistaa, että miten tää tästä sitten lähtee auki. Ihanko se näin lähtee vaan, ettei sen kummasempaa. Vaan suuntaa tänne suuntaan tietenkin, noin. Okei, se nousikin, eikä sitä vedetty. Eli se on aika kätevä tällainen, niin kuin, että siinä on vaan... Tuossa on niin kuin se emolevy periaatteessa ja tuolla on sitten levyt. Tätä pitää aika paljon purkaa, että mä pääsen sinne levyihin. Että tässä ei ole semmoista hot-swap-systeemiä, että ne vois tästä heti tästä edestä ottaa pois. Jostain syystä LG ei halunnut, että tästä versiosta tulisi semmonen. Itse asiassa mulla ei taida täällä pahemmin noita ruuveja enää viime kerralla olla. Tuossa on muutama tuossa ylhäällä, ne otetaan eveks. Noin. Noin. Mitäs me sitten tehtiin? Sitten aloitetaan jotenkin... Kun jotain tästä piti purkaa aika perustuvanlaatuisesti. Mä en muista enää yhtään. Eikä tätä pitänyt tätä takaa tai tätä pohjaakin ottaa irti. Ei kai. Kyllä se vähän siltä vaikuttaa, että jos mä tän saisin irti, niin... sit mä pääsin noihin levyihin käsiksi paremmin. Koska ne ei tästä nyt nouse. Ne ei nouse mitenkään tästä. Kyllä mun täytyy nää... Kyllä tää täytyy purkaa aika perustuvanlaatuisesti, että levyihin pääsee käsiksi, tää on tätä hölmöä, mutta semmoista se nyt on sitten. Napataan tää etupaneeli tästä irti. Mä en tiedä, minkä takia mä sitä tekisin, ei mun sitä tarvi varmaan ottaa pois. Mut joo. On tää tällainen kätevä. Tämmönen ruuvari. Jaha. Yritti vähän kettuilla, mutta kun laittoi poveria lisää, niin eipä ruuvi kettuille sen jälkeen enää yhtään. Joo, mun on tarkoitus tehdä tosiaan tästä semmonen varmuuskopio. Ja sitten mä
Mä laitan tuota mun Google Drivelta niin kaiken tänne. Mä teen semmosen mirrorin tähän ja sit se sinne synkkailee. Okei. Okay. Ja sit tää lähtee irti kuinka. Ei sitä lähde mitenkään järkevästi ja nopeasti. Jaa, sekin nostetaan vaan ja vedetään. Okei. Okay. Noin, nyt siitä on niin sanotusti katteet pois, se on tämmönen rautakappale vaan sitten. Ja sitten me otetaan tää takapaneeli tästä, siinä on tuollainen nipsu. Se, eikö se lähtenytkään kääntämällä, tuollakin on nipsu tuolla ylhäällä. Miten se, jaha, noin. Eikö tää lähde ihan näin, eihän se tuossa remontissa tai tuossa ohjainkortissa oo kiinni mitenkään. Vai joo toi tuolta ja toi yksi nipsu tuolta lähti. Noin. Ja nyt se lähtee tällä tavalla. Tällä tavalla näin. Siinä on toi coolerin no, tuulettimen toi johto tossa noin kiinni vielä. Eikä mun toivottavasti tarvitse sitä lähteä repimään. Sitten mun pitää kumpikohan näistä nyt on se 250 giganen levy. No joo. Kai mun pitää toikin nyt sit tosta napsasta kettulaan. Noin. Ja sitten me saadaan tää. Jaa, tuolla on ruuvit tuolla. Onks ne niinku, kyllä nää tälle on. Mä tipu sinne väliin. Nyt ne on ilkeästi tosta olleet, ne olis tippumassa tonne. Senköhän mä saan ne. Onkohan mulla mitään semmoista sopivaa. Tää tosta semmonen ruuvarilla, jos mä saisin ne tönästyy. On just tippumassa. Kyllä on ilkeässä paikassa ruuvi. Se on tommonen niinku. No. No tippukoo sinne. Kyllähän mä ne saan sieltä sitten, kun levyt on otettu pois. Joo, nyt nää levyt liikkuu. Selvä. Nyt se ainakin äsken liikkuu. Nyt se selä liikkuu. Ja sitä pitää nostaa vähän, kun se on tommosessa muovisessa jutussa. Noin. Siinä on nyt. Onks tää nyt se? Kyllä tän pitäis olla, tää on meinaa. Edelleen. Miksi mä nyt näen? Kasta joo, tässä on se 250 gigane. Eli nyt me jätetään tää pois. Ja käytetään pelkästään tätä, mutta mä otan tämänkin irti täältä, koska mun pitää katsoa, että noin menee periaatteessa niinku oikeassa järjestyksessä. Kumpi näistä on slotti ykkönen ja kakkonen. Musta tuntuu, että se on ollut ykkönen, kun toi 250 gigane, mistä toi oli, meinaa. Just kun sen tarkoitus oli ollakin tavallaan sen käyttiksen levy. Eiks tää nyt mahu täältä, pitääks nää ottaa tuotkin pois? Kyllä pitää. Kyllä on tarkkaa mitoitettu. Siis siinä on niinku, että tolle ensimmäiselle levylle niin on lyhyempi johto. Ja sit on vähän pidempi satalevy sitten löytyy taas tolle, joka tulee ton jälkeen. Tai siis toi kaapeli. Okei. Okay. Noin. Siellä on nyt tämmönen hitasi levy. Vuodelta 2010, Oktober. Ihan hyvä tähän tarkoitukseen. Ja nyt noitten kelkkojen takana on nämä ruuvit, jotka tippu. No tommosessa oli, tommosessa ärsyttävässä. Mä en tiedä miten toi kohdistaa.
ärsyttävässä kolossa noin ruuvit. Joo. Eli tossa ei lue tässä itse ohjaankortissa, emolevyssä, miskä tätä ikinä haluaa kutsua, niin siinä ei mainita mitään siitä, että kumpi on tavallaan ykkönen ja kumpi on kakkonen. Entäs noissa sloteissa sitten? Ei niissäkään ole mitään mainita. Ei ole numeroita. No joo, laitetaan ne sitten silleen, että tämä periaatteessa varmaan on ollut koko ajan niin kuin tossa, että siitä on lähtenyt se masterilevy. Joo. Laitetaan tää nyt sitten takaisin tuohon samaan paikkaan, missä se olikin. Noin. Sitten on lyhyempi. Lyhyempi johto. Noin. Ja mä nyt laitais näitä muita tuohon kiinni. No, itse asiassa. Oliko se näin mukaan? Mikä varmaan oli sittenkin näin? Näin se noin voi olla. Mä mietin vaan sitä, että kun tuohon tulee se toinen levy, niin mahtuisiko se sitten se toinenkin tuohon? No ei se mahu kyllä. Kyllä se on ollut noin. Noin. No nyt mä en saa tätä sitten täältä. No. Ei saisi repiä johdosta. Älkää ottako mallia minusta. Kyllä se näin on ollut. On jotenkin tälleen vedetty siihen. En nyt tajunnut tuossa katsoa sit tarkemmin. Sillä ei ole nyt väliä, mä voin sitten katsoa itse sen videolta myöhemmin. Tosin kyllä tässä on tilaa vaikka kuinka paljon sille toiselle levylle ja sen. Niin. Okei. Okay. Nyt mä oon saatu se toinen kortti tuolta pois. Tai siis toi kova levy. Mun tulee koko ajan näitä vääriä nimityksiä kaikille, mutta silleen mun pääni toimii ilmeisesti. Että joo, nyt sitten olisi tarkoitus pistää tää tulille. Näitä kummasemmin tarvitsee sit laittaa pakettiin. Mun pitää toi poveri tuota kaivaa, mä laitan pauselle siksi aika. Noin, nyt tää on laitettu virtoihin ja sitten siinä on RJ45 kaapeli, että se on netissä tai verkossa ja nyt sitten pistetään härveli päälle ja mennään katsoa sitten selaimella, että löytyykö sitä mistään. Ainakin se käynnistyy ihan ok. Tarviiko vielä jotain tehdä? Sen pitäisi päästä semmoinen ääni, kun se on käynnistynyt kunnolla. No nyt mä en kyllä kuule tuosta kovalevystä minkään näköistä ääntä. Pitäisikö mun sitten kuitenkin vaihtaa toi paikka? Tämä on tosiaan vähän tämmöinen tyhmä nassi, että tässä ei ole minkäännäköistä ulostuloa, tässä ei ole näyttöä eikä mitään, että pitäisi tietää sitten saman tien kaikki. Joo, ei tästä tee kyllä mitään. Eikö se sammu? Vaihdetaan toi
100 paikkaa. Niillä on merkitystä tällaisissa vehkeissä kyllä, että missä se on se levy. No niin, katsotaan jos se nyt heräisi. Toinen syy voi olla kyllä sekin, että se haluaa tuohon tuon tuulettimen kiinni. Se voisi olla yksi syy. Joo, kokeillaan laittaa se kiinni vielä. Ennen kuin lähdetään etsiä verkosta, koska No, se olisi vaan ärsyttävää. Sitten mun pitäisi kuitenkin palautua tähän takaisin ja kokeilla näitä samoja juttuja, kun se ei löydy verkosta. Niin. Mutta tämä on tosiaankin tällaista kokeile. Täytyy kokeilla vaan. Hauskaa näpertämistä joidenkin mielestä ilmeisesti. Olisiko se siellä nyt silleen, että se jopa pyörisi? Tämä pitäisi periaatteessa toimia yhdellä levyllä, että se ei pitäisi olla ongelma. No joo, vaihdetaan levyjen paikat. Laitetaan toi 250 giganen levy tuohon sitten. Sitten myös, että ei se ollut tämäkään, että se on sitten se, että se haluaa ilmeisesti tunnistaa kaksi levyä. Se on ilmeisesti sitten kuitenkin se. Joo. Sepä se. Hän menkö siihen sitten. Tää on ilmeisesti se ykkö. No itse asiassa muuten ne onkin ne merkinnät tässä. Tässä näin. Ja tämä oli ykköspaikalla tämä gigainen, eli teräinen levy. Et hän nyt sanoi, että nää on erilaiset. Mut silleen nyt pitäisi olla merkitystä, tai ehkä sillä on jopa niin paljon merkitystä, että nyt mä saisin tän toimimaan. Eli nyt se saattaa asentaa tuolta jostain sen peruskäyttiksensä tälle levylle, kun se on näin päin. Toivotaan. Toivossa on hyvä elää ja niin päin pois. Noin. Ja sitten nämä kiinni. Olisiko se nyt kuitenkin näin päin ja sitten toi menee tonne. Kyllä se oli noin. Noinhan se on ajateltu. No. Koska ne keksii ne johdot, missä pää on aina saman. Että sillä ei mitään väliä, miten pää se menee. Sillä niinku USB
seessä. Kuinka kauan meidän pitää odottaa, että sitten tulee ihan universaali idea, kun noita liittimiä suunnitellaan? Mitä se vaatii? Mitä se tulee vaatimaan? Jos tämä toimii ilman tuuletinta, niin mä jätän sen kyllä ilman tuuletinta. No siinäkin pieni. Kyse ainakin nyt. No nyt sinne tuli valot ja kaikki, nyt se näyttää toisin. No, kyllä. Ja nyt sit pitää mennä katsomaan. Nyt sit pitää mennä katsomaan, että miltä se näyttää. Voitaisko mä tehdä jopa tällä mun tapulla? Tää pitäisi olla samassa verkossa, niin miksikäs ei. Onkohan sillä jotain ohjelmaa olemassa? Mitenköhän se näkyy tonne teille? No, ei se hirveen tarkkaan tarvitse näkyäkään. Olisikohan sillä jotain LG NAS-softaa olemassa ihan jopa suoraan. No LG NAS ei ainakaan ole löytänyt mitään iPadille, mutta entäs iPhoneille. No ihme, ettei löytänyt. Joo, jotain siinäkin päivityksiä on kuitenkin tullut. No, nyt mennään sen mukaan, miten muistan ton osoitteen, mutta tuskin se enää pitää paikkaansa. Eikö miksi me mennään niin, koska mulla on toi fingi tuolla. Mehän voidaan sillä etsiä se verkosta. Olenpas mä taas hölmö. Holmo. Kyllä se löytyy, niin tietenkin se löytyy samasta IP:stä, koska mulla on. Kyllä mä taas on hyvä, kello on kohta 2 yöllä, ettei mikään ihme, että mulla vähän heittää, mutta IP on just se, mikä pitää ollakin. Koska se sen saa tuosta Macistä, niin se on reservattu tonne DHCP:lle. Tietenkin. Enhän mä voi tommosia muistaa. Enhän mä voi tommosia muistaa. Joo, mennään noin ja otetaan toi. Jes, sinne se on menossa nyt kovasti, mutta haluamme käyttää tietokoneversiota. Tuommoinen. Suomen kielinen. Ainoamaista edistystä. Eiköhän mun salasana on tämä. Jaha. No mikäköhän se voisi ikinä olla? Täytyy se selvittää, se on tuolla toisella koneella. Pistetään pausille siksi aikaa, ettei tää video nyt taas veny. No niin, nyt me ollaan täällä sisällä ja mennään sen katsomaan. Config first. Täällä ei nyt ole niin kuin oikeastaan mitään. Mitään ei ole, eikä pidä ollakaan tietenkään. Noin perusasiat se on saanut verkosta. Yksittäiset levyt. Juu, näin teemme. Asetamme. Ja nyt sen pitäisi valittaa luonnollisesti jostakin, mutta Aha. Mm-hmm.
nyt sen pitäisi niinku formatoida noin yksittäisiksi asemiksi, niin kuin mä haluankin. Ja tässä kohtaa se on ilmoittanut, että se toinen levy ei käy. Joko se ilmoitti tässä nassissa nimenomaisesti, että se on liian pieni tai tai sitten se ei ole yhteensopiva. Mä en enää muista, että miten se meni. Mulla on näitä pari näitä jälkeen masteja. Ne vähän eri tavalla käyttäytyy. Toivottavasti tästä nyt tulee jotain. Niin tulisi sitten hyvä varmuuskopiointi tosiaan sinne Google Drivelle ja sit mulla olisi ne paikallisestikin saatavilla sit nopeasti. Mä en vielä tiedä minne mä tän roudaan, jos mä saan tän toimimaan. Mä varmaan roudaan tän jonnekin muualle kuin tänne. Katsoo nyt. Siis tänne huoneeseen, että mä laitan sen varmaan jonnekin tonne hattuhyllylle tai johonkin jemmaan silleen, ettei se näy ja kuulu. Ei tänne tarvita yhtään enempää suhinaa. Kyllä se nyt näyttää kauemmin tätä tekevän kuin aikaisemmin, että noiden levyjen vaihto niin ilmeisesti kannatti. Tai sitten sieltä tulee iloinen virhesanoma, kun se on melkein valmis. Niin se yleensä menee. Että tässä odotellaan 20 minuuttia ja sitten sieltä tulee se virhesanoma. Koska eihän sitä nyt kannata aikaisemmin kertoa. Joo. Laitetaan taas paussille ja ihmetellään sitten kohta lisää. Joo. Ja juuri niin kuin mä epäilinkin, niin odottelun jälkeen tulee ihana mukava virheilmoitus. Levyn konfigurointi epäonnistui. Yritä uudelleen. Ai ai ai, kyllä on mukavaa. Ei kelpaavaa asemaa. Yksittäiset levyt. No nyt meidän pitäisi keksiä sit joku keino, että miten me saadaan itse asiassa se on niinku kyllä ne tehnyt, mut se joo. Mä haluaisin niinku yksittäiset levyt, että mä en välitä. Niin. No mitenköhän se onnistuisi? Me ei voida enää sitä toista terasta levyä tähän laittaa, koska se on käytössä jo. On kyllä kumma juttu, että mä en niinku voi sitä tehdä silleen, että mä haluan vaan yhden levyn ottaa käyttöön. Ja mikään muu ei niinku, tai toisesta levyistä ei pitäisi välittää. Se on vähän hölmöä, että näin on tällainen toiminto tässä. Tässä nassissa. Joo, otetaan tuosta toinen levy pois. Sanoinko, että on tässä kohtaa varmaan ihan sama, että mikä se on? No, sammu. Sammu. Noin. Otetaan tämä levy nyt tästä pois käytöstä. Noin. Ja katsotaan, mitä tapahtuu.
Pitäisikö mun formatoida toi, koska täällä ei nyt ilmeisesti ole tiedostojärjestelmää ollenkaan täällä terasessa levyssä. Pitäisikö mun formatoida se, koska toi 250 gigan, niin siinä aikanaan oli joku, varmaan joku NTFS tai FAT tai joku, oli siellä. Niin tota, jos mä formatoisin ton erikseen toisella koneella ja tökkäisin sen tonne noin, niin menisiköhän se sit läpi. Tavallaan niinku, että se asentaa sen käyttöjärjestelmän tähän sitten silloin. Koska nyt se ei tietenkään voi sinne kirjoittaa yhtään mitään. Ja se nyt, tää nyt käynnistyttää 250 gigasella levyllä. Niin. Ilmeisesti se oli se 200 gigainen levy. Yksittäiset levyt. 1 ja 2. No, ei täällä nyt ole kyllä kuin yksi levy, että kokeillaan nyt sit. Kokeillaan näin. Mut kyllähän mä tuon teräsen äkkiä formatoin johonkin tiedostomuotoon. Voisi laittaa sen EXTF-ksi ihan EXT4-seksi ihan, tai siis kolmoseksi tai jopa ehkä kakkoseksi, että tota, olisi sitten yhteen sopiva. NTFS-nä se tuskin sinne pystyy kirjoittamaan tällaisessa vehkeessä. Nyt ei tullut virhesanomaa, mutta ei se hyväksynyt tätä silti, vaikka se teki ton niinku ton otetaan käyttöön toiminnon. Mitäköhän me voidaan tälle keksiä nyt? Se ei niinku vieläkään. Ja nyt se formatoi kyllä sen 250 gigase, mut se ei niinku hyväksy sitä käyttöönsä. Kyllä aika jännä. Aika jännä juttu kyllä. Tota. Ja miksi se, niin justi sen takia, koska se pystyy kirjoittamaan sen niin. Vastasin itselleni kysymykseen. Nyt napataan tuolta toi. No ei se vielä tässä ole. Noin. Otamme hänet täältä ulos. Jaha. Toi täytyy tuosta repiikirti sieltä. Noin. Ja sitten me... Eikö nyt mä otin sen hittoviä? Nyt mä otin sen 250 gigasen. No. Eli... Mut siis... Mut jos tää oli 250 gigasen, niin siellä oli silloin se teräinen levy tuolla jo. Ja se ei tykännyt siitä. Kärsitään tää ilman levyjä kokonaan. Mitä se silloin sanoi? Siis onks tää semmonen hölmö, että haluaa, että ne levyt on saman kokoisia? Joo, oh. Joo, ei se näin käynnisty ollut.
Formatoidaan tää jo nyt. Laitetaan se tuohon yhteen koneeseen kiinni. Sille. Jatketaan kohta. No niin. Siinä nyt on levy. Nyt sieltä on otettu kaikki osiot pois. Mä jätin sen nyt tahalta ja ilman osioita. Täällä oli EXT3 kolme kappaletta. Ja yhdessä oli offset -1. Eli se oli vähän kummallinen osio kyllä. Mahdollisesti jotain raidiin liittyviä juttuja. Mutta nyt laitamme tämän yksinään tänne ja katsotaan mitä täällä tapahtuu sitten. Ykköseen ja laitamme levyn kiinni ja sitten sormet ristissä katsotaan mitä tapahtuu. Noin. Kuuluu, niin se kyllä käynnistyy. Mut lähteeksi lataamaan mitään? Joo, ei se kyllä. Ei edelleenkään yhtään mitään tuolta levyltä. Mutta se on hassu juttu, että se on tuon 250-gigaiselle levylle kuitenkin saanut sen käyttiksen, sen imagen, mikä ilmeisesti täällä jossain ojanpiirin jossakin muistissa on. Mutta se ei näin muihin mene. Se on kyllä nyt niin kuin todella mielenkiintoista, että mikä siinä voisi olla. Mut 250-gigaisessa nyt ainakin olisi sit se järjestelmä, että sen kloonatessaan mä kloonaan sen tohon Teran levylle ja katsotaan sitten, ymmärtäisikö se sitten jotain. Mut ei tehdä sitä ihan vielä. Mä en halua vieläkään menettää toivoani siinä, että tätä ei saisi toimimaan. Mulla on kova usko siihen, että kyllä tää tästä lähtee. Tässä on joku semmonen juttu, mitä mä en oo ihan vielä niinku hokannu. Ja niin. Mä en oo hokannu sitä. Juttua. Sitten toi tapu tosta. Nyt se ei kyllä silläkään tee mitään. Mitään ei näytä tapahtuvan. Eikä täällä tietenkään löydy mitään, koska
Siellä on kyllä nyt toi niinku kyllä vastaa tuohon IP:hen, minkä se on saanut verkosta, mutta ei siellä mikään näytä käynnistyvän kuitenkaan. Siinä me voidaan kyllä katsoa tosta, mitä tää on syönyt niin sanotusti. Katsotaan mitä servereitä siellä on auki. Eli mitä palveluita. Mitään ei näytä olevan aktiivisena siellä. Joo, ei. Ei mitään. Mut se on up. Kyllä. Mielenkiintoista on kyllä. Mielenkiintoista on kyllä, joo. Se ei nyt sit herää ollenkaan. Ja sit se herää sit taas, kun laittaa ton 250. Mut ei tällä voi olla mitään merkitystä, että miten päin nää on. Tai siis voi, mut hirveen vaikea uskoa, että sillä olisi suurtakaan merkitystä. Mä nyt sotken nää täällä näin, mut sillä nyt ei ole väliä, että miten ne tuossa on fyysisesti. Menikö se sinne? Kifaksat silleen. No. Tässä tapauksessa kakkonen on ykkönen. Mutta ei mene eteenpäin. Ei lataudu kyllä ollenkaan. Jos ei tää nyt toimi ollenkaan sit tässä, niinku mä en saa tätä fiksattua, niin ei mun sit auta muuta kuin laittaa tuohon mun normaalille palvelimelle sit se systeemi, et sit voi heittää romukoppaa tän raudan tästä. Nyt se ei anna niinku mitään tuonne verkkoon. Äsken se vielä ilmeisesti lähetti niinku tuon Mac-osoitteen samotta. Nyt ei edes sitä enää sitten. En tiedä. Tää on kyllä todella jännä, että se nyt tällä tavalla temppuilee. Tää koko höskä ja koko projekti. Mut joo. Niin no, jos mä nyt kokeilisin vielä. Jos mä nyt kokeilisin vielä tehdä ihan näin. Et se käynnistyy tosta 250 gigahertzista. Resonoi. Miten mä sen äsken käynnistyy? Se on kummallinen juttu. Se käynnistyi silloin ihan hyvin. No ei kai se nyt voi olla. Ei kai se nyt tuossa virtajohosta voi olla kiinni. Eihän siellä mitään dataa voi olla, että se on kiinni siinä. Ei nyt voi olla. Resonoi. No, ei sit voi mitään. No niin, onnea teille kaikille, jotka olette jaksaneet katsoa tuon 44 minuuttia ja 50 sekuntia kestävän kasaamisvideon tai säätövideon. Tosiaan joo, niin kuin lopputuloksessa sit nähtiin, niin mitään tulosta ei saatu aikaiseksi oikeastaan, että no mä sain sen vielä niin kuin kyllä tunnistautuu verkkoon ja tälleen näin, mutta
Sitten mulla muuttu suunnitelmat sen suhteen, että mitä mä sillä levytilalla tuun tekemään. Ja mulla on nyt kaikki nämä, mulla oli pari nassia aikaisemmin, ja mä oon niistä riisunut levyt. Ja ne on nyt kaikki mulla tuolla niin kuin kotipalvelimella, yhdellä Linux-palvelimella, jolla mä sitten niin kuin, johon mä voin sitten lisätä levyjä lisää ja poistella rikkinäisiä ja näin poispäin. Että siellä on semmoinen systeemi. Siellä on tällä hetkellä jotain, jos se hirveästi valehtelen, niin varmaan 4 tai 5 teratavua tallennustilaa. Eli sinne kyllä tarvitaan levyjä koko ajan lisää. Mutta joo. Nassisysteemit on sinänsä unohdettu ja mä en ole sitä Google Drive-juttuakaan vielä tehnyt, eli sitä Mirroria, ja se on tarkoitus aloittaa tänään se projekti, että mä vedän tuolla InSyncillä kaikki tonne kotipalvelimelle eli Leetselliin, ja sit sitä kautta tavallaan ylläpidän niitä Drivein tiedostoja. Se on vähän nopeampaa, vaikka mulla nyt nopea netti onkin, mutta Drive ei ole itsessään nopea. Et siinä on semmoinen probleema. Mutta en mä tiedä. Joo, jatketaan tästä nyt sitten keskiviikkoa. Nyt on siis 22. kesäkuuta ja te katsoitte vuoden alusta olevan videon. Mutta joo, tehdään tähän.